Oikein lämpimästi tervetuloa seuraamaan pitkästä aikaa uutta vlogia. Tänään on HPK Pelicans vuorossa ja karkauspäivä, eli 29.2. Tosiaan HPK Pelicans kyseessä perhepelipäivä. Tänään on tulossa hyvin väkeä halliin ja eiköhän tästä mennä. Koska meillä on tänään HPK Pelicans peli, nämä on perinteisesti vähän niinku paikallispelejä ja täällä lauletaan hämäläisten laulu. Ja tänään meillä on laulamassa Martti. Moi Martti. Moi. Jännittääkö yhtään? Vähän se jännittää, mutta ei liikaa. Miten sä oot valmistautunut tähän? No tuttu biisihän on kyseessä, että aika lailla sanoja harjoitellut ja noni. Vähän tekniikkaa. Noni, hyvä. Tsemppiä sulle ja nähdään kohta. Media-aitioon tuli vierailemaan Santeri Hinkka. Millä meningeillä Santeri on tänään pelissä? Aina perhepeli. Mikä sen kivempaa. Mikä on tätä Santeri? Mikä on sun rooli? Mun rooli? Mä tulen vastaan verkkotoimintaan. Niin tänään. En niinku yleensä. Mut siis, joo, ei mitään. Ottelureportteja ja haastatteluita pitää kiinnostaa tänäänkin. Miten se on tänään sun tulosveikkaus? Se on tiukka 2-1 kotipaikka. Selvä. Kiinni Santeri tästä ja oikein ihanaa peliä. Kuulla pienen huhun, että tässä HPK:n pelissä tänään, koska on karkauspäivä, niin on kosinta tilanne tässä ensimmäisen erään toisella mainoskartalla, mutta se tulee kohta. Peli on tosiaan käynnissä. Peli on alkanut. Ja kato! HPK meinaa tähän maaliin. Ei ihan mennyt sisään, oli tosi lähellä, mutta tosiaan tänään HPK:n pelissä tapahtuu kosinta. Siitä on ilmoitettu Telialle ja meille, niin tiedetään sitten kuvata sitä. Nyt! Majas Kampo. Tässäkin on talossa jää puhdistukset ja huolehtiin kiertokapulaa. Aliona ja Markus ja Aliona. Silloin Markus pyydetty tänne ottamaan palkintoa vastaan, mutta tässä tietokilpailussa karkauspäivän kunniaksi kysymykset esittää Aliona. Markus Tavast, tuletko aviomieheksi? Kyllä! Tai en ole yllättynyt, mä tiedän mikä se on, mutta on vähän ihmeistä. Mitäs mieltä? Saanko? Skumpat on kylmässä yöllä ennen sinne. Kiitos. Iso käsi siellä hei. Käynnissä. Tämä on edelleen 0-0. Ja nyt taas tullaan itse asiassa HPK:lle jää. Ei tullut, aika lähellä oli kyllä. Tästä mennään taas. Sen hiljaa kivaa.
Lammi.fi kautta Lammi.fi. Eronen tekee jälleen hyvää liikettä luistimilla. Nenonen. Nenonen poikittaa syöttö. Kunik pääsee kävelemään takatolpille ja 4-0. HPK on ylivoima. Se on tänään 3-3. Upeasti pelattu playoff. Yksi tänään. Minkälaiset fiilikset jäi HPK on some vastaan? Ihan hyvä. Oli vähän semmoinen laiska peli, niin oli vähän ehkä odotettavissa. Harmi, että nollapeli meni loppuun. Niin 3 sekuntia ennen loppua meni. Poutilaan sen nollapeli. Tällä sitä välillä. Tästä eteenpäin. Siinä meni kaikki tekstit uudistuu. Ei se niin justiin. Ensi kerralla sitten. Tästä eteenpäin. Ei se lähtenyt ennen kuin te tulitte vielä. Ottakaa uudestaan. Onneksi olkoon. Hei, kiitos paljon. Miltä tuntuu voittaa 15 euroa HPK junioria kiekkoon? Eli toisen antaa Tommi Tiitalle. Niin. 5 000 junioria. Se olisi todella hyvä. Tärkeät rahat. Kiitos. Mitä mä saan tehdä näillä? No, siinä on tuon verran, mitä sä teet. Käy kampaajalla. Tai kahdesti. Niin, tai kahdesti. Kiitos. Kiitos. No niin, aloitetaan uudestaan. Joo. No niin, Joona. No niin, Joona Voutilainen, nyt on taistelutauon HPK-peli kanssa päätty tänään 4-1. Miten sun näkövinkkelistä näit peli? No oli vähän erilainen peli kuin ehkä yleensä. Et nyt oltiin vahvoja tänään kotona, että miten noin torjunnatkin vastustajalla. Tässä on veskari 40 ja vähän päälle ja mulla 10 vissiin. Se kertoo aika paljon pelistä, että hyvä peli joukkueelta ja tärkeät pisteet taas ja vahva suoritus. Miten tänään siis 3 sekuntia ennen pelin loppua, niin kaveri teki sen 4-1 vähän niin kuin kavennusmaalin siihen, niin miten sun näkövinkkelistä, olisiko ollut otettavissa vai? No kaikkihan ne vissiin on ainakin puhelin mukaan, mutta niin. Kyllähän toi jää tietenkin harmittamaan, että niin lähellä taas, mutta niin kaukana. Tätä aletaan tapahtunut. Ei vaikuta. Jäi. Mutta on käsittämätöntä. Joo, miten sun mielestä tänään, jos puhutaan vähän nyt muusta kuin jääkiekosta, niin miten sun mielestä yleisö tänään oli 4343, eli 4343 oli tänään yleisömäärä, niin miten sun näkövinkkelistä kuuluuko se tonne kentälle ja vaikuttaako se, että onko täällä väkeä ja pitääkö ne meteliä peliin vai miten sun näkövinkkelistä tää? No siis, sehän on hyvä luku tälle illalle ja vissi oli joku perhepelikin. Oli hienoa nähdä, että oli perheitä katsomassa lapsia ja hyvä meininki oli. Täällä oli plossauskilpailu jossain mainoskatkoja sen verran kerkesi kattella. Pitikö nostaa vähän jalkaa? Hyvin oli yleensä mukana ja hyvin kuului kannattajien kannustamista. Totta kai se aina lisää joukkueelle energiaa ja itselle kanssa. Joo. Mites tuossa oli ennen kauden alkua oli liigan sellainen alumnipeli tuolla Lahdessa ja siellä oli Saroksen Juuse oli pelaamassa siellä ja mä haastattelin silloin Juuseen, että miten nyt kun se pelaa NRissä, niin miten siihen vaikuttaa musiikki, mitä siellä soi ja näin. Ja itse asiassa sit voidaan katsoa kohta klippikin, tähän voi lisätä sen tähän väliin. No niin, sain vielä haastatteluun tähän Juuse Saroksen. Miten sun mielestä vaikuttaako musiikki sun suoritukseen peleissä? No kyllä sen niin kuin välillä aistii, että varsinkin jossain paikassa soitetaan kovempaa musiikkia, niin kyllä mä ainakin tykkään, kun varsinkin alkulämmöllä soitetaan kovaa musiikkia, että sitten ei ole niin väliä mikä biisi se on, että siitä yleensä sitten vähän syttyy helpommin. Mites pelipäivinä, tykkääks sä kuunnella paljon musiikkia? Minkälaista musiikkia tykkäät kuunnella? No ei hirveesti tuu sillä itse kuunnella enemmän mitä hobissa, mutta aika laidasta laitaan tulee
siellä, että ei nyt ehkä heavy metallia, mutta kaikki muu kyllä menee. Mites teillä kopissa, niin kuka on saanut koppi-DJ:n paikan? No, pari viime kautta niin on ollut suppani, mutta siitä on ollut, oli vähän porina, että pitäisi vaihtaa, niin saa nyt nähdä miten ensi kaudella, että kuka se rooli ottaa. Mites teidän kopissa soiko suomalainen musiikki yhtään? No itse asiassa noi ruotsalaiset joskus laittaa, niin pistää Lordin soimaan, että niin siitä naureskelee, että Lordi on vielä hyvin Ruotsissa kyllä muistissa. Joo, mites hallissa sitten, muistelen pari kautta sitten taisi olla uutinen, että NHL:ssä alkulämmittelyt aikana soi Cheekin Timantit on ikuisia. Niin miten teillä soiko hallissa suomalainen musiikki vai meillä onko se ei, kokonaan mutta kuopattu? No meidän hallissa ei ole, mutta ehkä pitää tuoda sitä enemmän hallissa. Se on ihan hauska jos jonkun suomalaisen biisin saisi. Yes. Kiitos paljon hei Juuse ja tsemppiä ensi kautta. Joo, kiitos. Mutta miten sun näkövinkkelistä, niin vaikuttaako niinku, että tuleeko kuinka kovaa musiikki tai minkälaista musiikkia se on, niin vaikuttaako se niinku peliin? No, kyllähän se olisi hyvä poppi, rocki, räppi soi siellä kovalla, niin hyvin se tuo energiaa. Ei siinä liikaa alkaa jammalle, että joku minkä keskittyy siihen peliin itsensä. Kyllä se tietynlaisen lisän tuo aina. Ettei ole ihan vaikka hiljaista jossain mainoskatkolla, oli se sitten vieraspeli jossain tai jotenkin muuten. Mutta siis tietenkin musiikki kuuluu tähän lajiin ja se luo katsojille ja pelaajille varmasti hyvä fiilin. Mites sä olit tuossa ilmeisesti vähän kipeänä tuossa pari peliä jäi välistä. Joo, siitähän lähti pienet tällaiset jopa huhut kiirimään, että sut on myyty johonkin muualle. Nyt tällainen ihan hypoteettinen kysymys, että jos ihan mikä joukkue vaan maailmasta niinku olisi niinku halukas ottamaan sut joukkueeseen, niin mihin haluaisit mennä? En tässä vaiheessa mihinkään, todetaan tämän kausin loppuun. Jos joskus tulee jotain muuta sitten ulkopuolelle, niin se on sitten sen näin juttu. Nyt tässä vaiheessa niin en lähtisi mennä. Yes. Hei, kiitos Johan haastattelusta. Kiitos paljon. Meillä on ollut V-Lukissa perinteisesti tapana ottaa tämmönen frisbee-kilpailu. Kuka heittää lähemmäs keskipistettä ja samalla on kulta, että aika kova heittää. Niin. Jos keskipisteellä. Haluatko aloittaa vai aloittaa? Palkintona, mutta Tiitta hoitaa. Lokaa paineita siihen vähän. Mä aloitan. Keskipisteellä. No niin. Ei. Kumminkin sinisten väliin. Kato, noin. Ei. Se oli aika hyvä. No niin. Aika hyvä on. Mulla on vielä. Ei tainnut ihan riittää. Mulla jäi vähän vajaaksi. Mennään kattoo. Ketään sä keskiympyrää, niin hakee kaikki. Meikäläinen on tässä. Joonan kiekko on tässä. Ja kyllä, Tero Kivistä. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Voitit perinteisen frisbeeskalvon. Tämä päivä kyllä oli tää. Ihan senteistä kiinni. Niin. Mä en niinku tiedä, että olisiko se sittenkin ollut lähempänä. En tiedä.